Tervetuloa tänne Pelit ja elämä luentokokonaisuuden ensimmäiselle luennolle. Meillä on tänään aiheena pelit ja pelillisyys aikamme ilmiöinä. Mitä ihmettä tämä pelillistyvä yhteiskunta tuleekaan meille tarjoamaan, niin miten pelit vaikuttaa oikeastaan kaikkeen meidän ajattelun ja elämiseen täällä maapallolla. Meillä on tänään kaksi loistavaa puhujaa. Kukin heistä on aivan oman alansa ehdotonta huippua tässä tieteen ja tutkimuksen saralla. Ja, he esittelevät itsensä myöhemmin vähän tarkemmin, mutta näin pohjustuksena ensimmäisenä lavalle astuu Kati Alha, joka puhuu ilmaispelien noususta ja merkityksestä, ja myös pohditaan, ovatko pelit ja pelaaminen muuttuneet sitten tämän ilmaispelaamisen ilmiön kasvun myötä ihan lopullisesti. Katin jälkeen lavalle tulee Mikko Meriläinen, joka puhuu pelisivistyksestä ja pelikasvatuksesta. Ja erityisesti kysymys siitä, että miksi lasten ja nuorten pelaamisen monipuolinen käsittely on tärkeää ja miksi rajoittaminen ei riitä pelikasvatukseksi, on yksi kysymyksistä, joita hän tänään käsittelee. Tämä luentosarja toteutetaan yhteistyössä Poikilomuseoiden, Taiteen edistämiskeskuksen ja Vihurin rahaston kanssa. Ja kutsunkin nyt oikeastaan lavalle sitten ensimmäisen puhujan, Kati Alha, tervetuloa. Kiitoksia. Ja tervetuloa munkin puolesta ja kiva olla täällä Kouvolassa, on mun ensimmäinen kerta. Laitan tästä presiksen päälle. No niin, mun aiheena on tosiaan ilmaispelit. On Kati Alha, on tutkinut ilmaispelejä Tampereen yliopistossa 10 vuotta, tein siitä myös väitöskirjani, erityisesti siitä, että miten näihin peleihin suhtaudutaan, miten ne on vaikuttanut pelialaan ja peleihin ja pelaamiseen. Ja ensinnäkin on varmaan hyvä avata sitä, että mitä tarkoitetaan ilmaispeleillä. Ja kun mä sanon ilmaispeli, niin en tarkoita semmoista täysin ilmaista peliä, jota voi pelata ihan rajoituksetta kokonaan ilmaiseksi, vaan se on peli, jota voi pelata ilmaiseksi, mutta sitten siinä on jotain, mistä voi maksaa sen pelaamisen aikana. Se on vapaaehtoista, mutta joskus ne pelit yrittää houkutella pelaajia maksamaan tai tekee sitä pelaamisesta vaikeampaa tai hankalampaa tai muuten yrittää houkutella saamaan lisämaksuja. Englanniksi puhutaan free-to-play-peleistä ja myös Suomessa niin aika usein free-to-play on semmoinen termi, mitä käytetään. Mä itse puhun mielelläni ilmaispeleistä. Terminä mikään erityisen hyvähän tämä ei ole, koska ilmaisia ne pelit ei ole, vaan niillä tehdään rahaa. Ne on kaupallisia pelejä. Tässä on jotain esimerkkejä siitä, mitä mä tarkoitan ilmaispeleillä. Tässä on lista tällä hetkellä suosituista erityyppisistä peleistä. Näissä on monenlaisia pelejä, että siinä aluksi on ammuskelupelejä, sitten on tämmöisiä tiimipohjaisia strategiapelejä, korttipelejä, puhelinpelejä, muun muassa pulmapelejä tai strategiapelejä, kaupunginrakennuspelejä, paikkatietoisia pelejä niin kuin Pokemon Go, jossa mennään kävelemään ympäristöön, roolipelejä. Ja sitten esimerkiksi Roblox ei varsinaisesti ole peli, vaan se on tämmöinen alusta, missä voidaan tehdä pelejä tai voidaan tehdä tämmöisiä maailmoja muille pelaajille. Ja sitten Slotomania on esimerkki tämmöisestä rahapelistä, joka on ilmaispeli, eli tämmöinen niin kuin uhkapeli, jota voi pelata ilman rahaa, mutta sitten siihen voi myös laittaa rahaa. Koskaan siitä ei voi voittaa rahaa, joten sinänsä mielenkiintoinen ilmiö. Ja mun lähtökohta mun omalle tutkimukselle ja oikeastaan sille, minkä takia ilmaispelit on niin hurjan kiehtovia, on se, että miten hyvin ne on menestynyt. Ne on todella, todella iso ilmiö. Ne tekee ihan
hirvittävän isoja summia rahaa. Mutta samalla niihin suhtaudutaan erityisen kriittisesti, niihin on suhtauduttu negatiivisesti, niitä on vastustettu, niitä on jopa vihattu. Ja tämmöinen ristiriita tässä, että niitä pelataan tosi paljon, mutta sitten niistä ei pidetä, niin se on jotenkin se, mikä mut aikoinaan sai tutkia näitä pelejä. Ja vähän pohjustusta sille, että mitä tarkoitetaan, kun sanotaan, että nämä pelit on menestynyt hyvin. Tässä on Superdatan tekemiä tilastoja digitaalisista peleistä. Kun katsotaan numeroita, niin on aina hyvä muistaa, että meillä ei ole mitään absoluuttisia totuuksia näistä numeroista. Me ei tiedetä tarkkoja summia, mutta nämä on aika hyviä arvauksia, mitä markkinafirmat sitten tekee. Ja vuonna 2020 digitaaliset pelit tuotti 126,6 miljardia dollaria, mikä tällä hetkellä olisi 115,8 miljardia euroa, eli se on todella iso bisnes. Ja tämä me ehkä tiedetään. Mutta kovin moni ei tiedä sitä, että ilmaispelit kattaa tästä 4/5, lähes 4/5. Ja tämä on ehkä kohta, mihin voi pysähtyä, koska se on joskus aika sokeeraavaa miettiä, että kuinka ison palan ne on ottanut tästä alasta. Ja toinen todella iso asia on se, että 75% niistä ilmaispelien tuotoista on tullut mobiilipeleillä. Eli puhelimella pelattavilla pienillä peleillä. Ja tämmöiset pelit tuottaa suurimman osan digitaalisten pelien tuotoista. Se on paljon. Se on todella paljon ylipäänsä ja se on todella paljon sellaisille peleille, joita saisi pelata täysin ilmaiseksi. On myös hyvä muistaa se, että Suomi on myöskin erityisasemassa tässä, että me ollaan hyvin menestynyt pelialalla. Mutta myös meidän pelialan menestys, niin se nojaa aika vahvasti ilmaispeleihin. Meillä on myös monia hyviä menestyneitä muunlaiseen malliin pohjaavia pelifirmoja, mutta ne isoimmat tuotot meilläkin tulee ilmaispeleistä. Erityisesti Supercell on ollut se, joka edelleen tuottaa yli puolet Suomen pelialan tuotoista. Ja yli puolet on tällä hetkellä pienempi määrä kuin mitä se oli esimerkiksi 5 vuotta sitten, silloin se oli vielä paljon isompi siivu. Ja nyt meillä on myös muita isoja ilmaispelifirmoja, jotka on kasvanut ja tuottaa vuosittain kymmeniä, ehkä 100 miljardia euroa vuosittain. Eli kyseessä on tosi iso bisnes. Tässä on vielä toinen tilasto, jonka Visual Capitalist on tehnyt tämän kaavion. Osa on ehkä nähnytkin tämän. Tämä kiersi verkossa joku aika sitten. Tämä aika hyvin kuvastaa sitä, että kuinka nopeasti erityisesti se mobiilipelibisnes on kasvanut. Tässä näkyy punaisella toi mobiilipuoli, vaaleansinisellä PC ja sitten tuollaisella turkoisella konsolipelipuoli, jotka on tällä hetkellä ne isoimmat meillä. Ja se, miten valtavasti tuo mobiilipuoli on kasvanut, niin se on kyllä hurjaa kasvua. No, mitä ilmaispeleillä sitten voi, tai minkälaisia ilmaispelit on, minkälaisia pelejä meillä on tarjolla, jos me päädyttäisiin pelaamaan vain ilmaispelejä? Mulla on tässä 3 eri tyyppiä. Toki ilmaispelejä on paljon muitakin kuin nämä, mutta nämä on ehkä tällä hetkellä ne suosituimmat päätyypit näissä peleissä. Ja ensimmäisenä on tämmöiset MMO eli verkkonettipelit tai verkkopelit, jossa iso määrä pelaajia pelaa samassa maailmassa yhtä aikaa. Ja sitten roolipelit, jossa ehkä pienempi määrä tai jopa yksi henkilö yhdessä maailmassa pelaa. Ja meillä nyt 2000 ja 2010-2020 vuosikymmenillä niin aika moni MMO-peli on siirtynyt tähän ilmaispelimalliin. Tuntuu, että sillä kuukausimaksullisella mallilla ei enää pärjääkään niin hyvin kuin aiemmin. Ja sellaiset pelit, joilla on aiemmin ollut se kuukausimaksu, niin on aika moni vaihtanut tähän malliin kesken kaiken. Ja nämä pelit on semmoisia, missä seikkaillaan yksin tai yhdessä, tehdään tehtäviä
kehitetään sitä omaa hahmoa, edetään tarinassa. Niissä on ihan hirveästi tekemistä ja se tekeminen ei koskaan lopu. Ja näissä peleissä on monenlaisia tapoja niille pelin sisäisille maksuille, että osa keskittyy pelkästään semmoiseen visuaaliseen sisältöön, eli vaikka omiin vaatteisiin ja muihin. Osassa voi ostaa lisää semmoista pelin sisäistä valuuttaa, millä voi ostaa sitten kaikkea muuta siinä pelissä, ja osa taas kiertää niitä pelin asettamia rajoitteita. Mikä on kiinnostavaa, niin aiemmin ehkä MMO-pelit pärjäs, eli tämmöiset massiivin monin tyypit pärjäs tällä mallilla, mutta ei niinkään yksin pelattavat roolipelit. Mutta nyt on löytynyt tapoja, millä myös nämä yksin pelattavat roolipelit on alkanut menestyä. Ja niitä on ollut jokunen, ja nyt Genshin Impact on se, joka on tavallaan niin kuin lyönyt todella läpitte ja menestynyt todella hyvin. Siinäkin on ehkä jotain kritisoitavaa, mutta silti se on kuitenkin iso menestys. Sitten toinen tämmöinen isompi kategoria, erityisesti tietokonepuolella, on kilpailulliset pelit. Ja näitä on tosi monenlaisia kilpailumuotoja. On ammuskelua, on strategiaa, on korttipelejä, joissa myös keräillään niitä kortteja, on urheilua. Ja näissä yleensä ne ostokset keskittyy vaan niihin kosmeettisiin ostoihin. On myös poikkeuksia, mutta yleensä. Ja tämä on siitä syystä, että koska se on kilpailullinen, niin ei haluta, että pelaajat sit saa etua muihin pelaajiin nähden maksamalla siitä pelistä. Ja näillä peleillä on sitten taas keskeinen osa semmoisessa toisessa tällä hetkellä tosi isossa pelaamisen ilmiössä, eli e-urheilussa. Et aika moni e-urheilun iso nimi on ilmaispeli. Ja se on myös tavallaan laskenut sitä kynnystä osallistua tähän ilmiöön, ymmärtää niitä pelejä, seurata, kun ammattilaiset kisailee, ja sitten myöskin itse yrittää pärjätä niissä peleissä. Viime aikoina myös nämä pelit on alkanut levitä mobiilialusteille, että samoista peleistä, mitä on PC:llä, niin niitä onkin voinut yhtäkkiä pelata myös puhelimella, koska se puhelin pystyy siihen nykyään. On löydetty keinoja, millä tämmöisiä pelejä voi pelata myös puhelimella. Et ne voi olla kevennettyjä versioita tai jossain tapauksessa jopa lähes identtisiä siihen PC-muotoon, joskus jopa niin, että on voinut pelata vastakkain puhelimen ja tietokoneen pelaajan kesken. Ja kolmas, se kaikista menestyksekkäin, on mobiilipelit, ja nämä on tosi kirjava joukko erilaisia pelejä. Näissä on pulmapelejä, on myöskin kilpailullisia pelejä, on paikkatietoisia pelejä, niin kuin Pokemon Go, on sisustamista, maanviljelyä, kaupungin rakentamista, ihmissuhdepelejä, kasinopelejä, ihan valtavasti kaikenlaisia erilaisia pelityyppejä. Ja monissa näissä mobiilipeleissä voi hankkia siihen pelin toimintaan vaikuttavaa sisältöä. Eli ei vaan semmoista ulkonäöllistä sisältöä, vaan sillä nyt pärjää esimerkiksi paremmin, pystyy etenemään nopeammin siinä pelissä tai pystyy olemaan voimakkaampi. Ja mobiilipelialustoilla nämä ilmaispelit on vallottanut aika käytännössä lähes kokonaan ne markkinapaikat, kun katsotaan niitä pelejä, jotka tienaa parhaiten. Eli käytännössä niin kuin kaikki taloudellisesti parhaiten menestyvät pelit on ilmaispelejä. Ja osa näistä alkaa olla jo aika vanhoja, eli 10 vuotta vanhoja on Candy Crush Saga, Hay Day ja Clash of Clans, jotka on kaikki tosi isoja mobiilipelipuolella. Ja ne edelleen on aika usein siellä kaikista parhaiten tienaavien pelien joukossa, mikä kertoo ehkä siitä, että kun on löytänyt sen jonkun oikeanlaisen reseptin ja päässyt sinne suosioon, niin siitä pystyy pitämään kiinni, kun taas semmoisilla uusilla firmoilla voi olla hyvin vaikea pärjätä. Se on hyvin kilpailtu tämä mobiilipelien markkinat. Ja me suomalaiset ollaan pärjätty tässä kyllä tosi hyvin. Ehkä osin siksi, että meillä on ollut vahva mobiilipeliteollisuus jo pitkään ennen tätä ilmaispelimalliakin. Nokia on vaikuttanut tähän vahvasti. Nokia on aikoinaan tukenut vahvasti pelialaa, erityisesti puhelinpeleissä. Ja sitten kun Nokialla meni huonommin, niin sieltä työntekijät siirtyi ja perusti omia pelifirmoja, joka sitten taas nosti sitä meidän pelialaa. Ja monet sitten teki semmoisia pienempiä
Facebook-pelejä, mobiilipelejä ja muuta. Ja se näkyy tällä hetkellä kyllä meidän alassa. Meillä on paljon semmoisia alan konkareita, jotka osaa tämän homman ja sitten sitä tietoa on saatu eteenpäin uusille sukupolville. No okei, nyt me ollaan nähty, että ilmaispelit, ne on menestyneet hyvin, ne on tosi monipuolisia, niin missä on ne ongelmat? Miksi niitä vihataan niin paljon? Ja tässä on tämmöinen aika syvä konflikti taustalla tämmöisten kertamaksullisten pelien ja ilmaispelien välillä. Ja nämä aika usein taistelee esimerkiksi pelaajien mielissä niin kuin vastakkain. Et meillä on nämä aiemmat vanhat kunnon hyvät pelit, jotka nyt joutuu puolustautumaan tätä uudenlaista pelaamista vastaan. Ja ehkä ajatellaan, että ilmaispelit sitten jotenkin pilaa sen, mikä me ollaan koettu aiemmin hyväksi pelaamiseksi, koska se on erilaista. Ja tässä on jotain otsikoita vuosien varrelta, ehkä sanoisin ehkä noin 8 vuoden varrelta, mitä niitä on tässä näkynyt. Useimmat on vanhempia, mutta useimmat on ihan jopa tältä vuodelta. Ja nämä otsikot kuvaa tosi vahvasti sitä pelaajakunnan ja myös sitä pelimedian syvää tuntemusta ilmaispelejä kohtaan. Nämä on englanniksi kaikki, mutta mä voin lyhyesti mainita näistä muutaman. Eli ensimmäinen on, että miksi free-to-play ilmaispelit, miksi ne tuhoaa pelaamisen. Tämä kertoo siitä, että on tulossa uusi Tomb Raider-peli, ja Tomb Raider on tykätty pelisarja. Mutta tämä todella suututtaa teidät. Se tulee vaan mobiilille, todennäköisesti myös silloin ilmaispelinä. Eli oletus on se, että jos joku peli on ilmaispeli ja mobiilipeli, niin silloin se ei ole tavallaan oikea peli siihen pelisarjaan. Se on jotain vähempiarvosta. Tässä sanotaan, kuinka jopa kaikista lupaavin peli, niin sen voi tuhota tällä ilmaispelihöpsötyksellä. Sitten otsikoita oli paljon ja vieläkin on siitä, kuinka lapset on tuhlannut rahaa tuhansienkin eurojen arvosta näihin ilmaispeleihin hetkessä. Ja sitten aikoinaan oli myös tosi vaikeaa saada niitä rahoja takaisin. Nykyään se on ehkä vähän helpompaa, mutta kyllä niitä edelleen on niitä tapauksia, että ne nousee otsikoihin ja voi olla vaikeuksia saada niitä rahoja sitten takaisin. Free-to-play on pahin asia, joka on tapahtunut videopelaamiselle. Ja näitä riittää. Näitä ehkä riitti aiemmin vähän enemmän, että nykyään ehkä ollaan jo totuttu siihen ilmaispelimalliin. Ja että se on täällä jäädäkseen. Mutta erityisesti silloin, kun se oli kovassa nousussa silloin aikoinaan, niin näitä otsikoita oli tosi paljon ja myös pelaajat erilaisilla foorumeilla puhuu paljon hyvin kärkkäästi tästä aiheesta. Ja jos joku pelifirma vaikka julkaisi jonkun trailerin, jossa selvisi, että se käyttää tätä ilmaispelimallia, niin ne kommentit saattoi sitten täyttyä hyvin äkäisillä viesteillä. Eli oli paljon semmoisia vahvoja tunteita. Ja ongelmana tässä on se, että koetaan, että se ilmaispelimalli heikentää pelien laatua. Osin siksi, että sen pitää siinä pelisuunnittelussa ottaa huomioon se ansaintamalli. Sen tulee jollakin tavalla sen pelisuunnittelun kautta saada pelaaja maksaa sitä pelistä. Ja vaikka kertamaksullisessa pelissä, niin pelisuunnittelija voi aika pitkälti keskittyä siitä, että siitä pelistä tulee mahdollisimman hyvä ja kiva kokemus sille pelaajalle. Ilmaispelissä pitää myös miettiä sitä, että miten se pelaaja saadaan maksamaan siitä. Ja tämä voi vaikuttaa siihen pelikokemuksen laatuun. Toinen on se, että se tekee peleistä epäreiluja. Eli jos maksamalla voi pärjätä, niin se asettaa pelaajat erilaisiin asemiin. Tai se, että se rupeaa leviämään liian laajalle, vie tilaa niiltä kunnon peleiltä. Tai pilaa pelit jotenkin, pilaa sen, mikä peleissä on arvokasta. Ja näitä asenteita, niin näitä on ollut tosi paljon, niin kuin sanottu. Ja se ehkä liittyy osaltaan siihen, että meillä on ollut tietynlaiset näkemykset siitä, millainen peli, millainen pelaaja tai millainen pelaamistapa on oikeanlainen. Ja ilmaispelit on osin rikkonut tätä ajatusta.
Esimerkiksi niissä välttämättä ei ole samanlaista haastetta kaikissa. Se haaste voi olla, että pitää olla kärsivällinen. Pitää tehdä yksinkertaisia asioita silloin tällöin ja kärsivällisesti odottaa sitä edistymistä siinä pelissä. Ja tämä ei välttämättä kuulosta kauhean kiehtovalta semmoiselle, joka on tottunut semmoiseen intensiivisempään pelikokemukseen, semmoiseen, joka liikkuu nopeasti. Ja vastustus on ehkä sit osin liittynyt tähän murrokseen. Ja pelaaminen on laajentunut. Se on laajentunut jo ennen ilmaispelejä, mutta ilmaispelit on laajentanut sieltä vielä hurjasti lisää, koska se kynnys pelata on tällä hetkellä hyvin pieni. Meillä kaikilla, lähes kaikilla on pelikone. Ja kun lisäksi sitä pelistä ei tarvitse edes maksaa, niin me menetetään vaan yleensä aikaa kokeilemalla pelejä. Ja myös sukupolvikysymyksenä tätä voi ajatella. Esimerkiksi meidän tämänhetkiset nuoret pelaajat on oppinut siihen, tai ne on lähtenyt jo pelaamaan niitä ilmaispelejä, mihin me vasta tutustuttiin sitten, kun ne tuli markkinoille ja ne oli hyvin erilaisia. Mutta nuorille ne on aina ollut olemassa. Ja mä veikkaisin, että myös nuoret suhtautuu niihin eri tavalla kuin esimerkiksi mun sukupolvi, joka on elänyt tämän muutoksen. Vähän haluaisin puhua siitä, että miten sit näissä peleissä voidaan houkutella pelaaja maksamaan. Mä oon itse jaotellut pelin sisäisiä maksuja myös pohjautuen aiempiin kategorisointiin niin 3 erityyppiseen kategoriaan. Yksi on kosmeettinen, eli se ei vaikuta siihen pelin kulkuun sinänsä, vaan se muuttaa esimerkiksi sen ulkonäköä. Se voi tarkoittaa uusia pelihahmon ulkonäköjä, se voi tarkoittaa tanssiliikkeitä tai jotain muuta vastaavaa. Mutta sitten funktionaalinen sisältö, se vaikuttaa jotenkin siihen pelin kulkuun. Se voi tehdä siitä nopeampaa, se voi tehdä pelaajasta voimakkaamman, se voi tehdä sitä pelistä jotenkin vähemmän tylsää. Se voi esimerkiksi hypätä jonkun tylsän osuuden ylitte. Ja sitten sosiaalista sisältöä, eli jaettuja etuja, toisille lähetettyjä lahjoja tai sitten ihan kommunikointikanavia lisää siihen peliin. Ja tämä sisältö voi olla kertakäyttöistä, pysyvää tai kausittaista. Ja mä näytän muutamia esimerkkejä. Meidän tarvitse hirveän syvällisesti näihin mennä, mutta näkee vähän, että minkälaista se voi olla. Tässä on jotain esimerkkejä siitä, mitä Pokemon Go myy. Tässä ei ole kaikki, mutta muutamia. Pokemon Gossa voi ostaa lisää pokepalloja, joilla sit voi pyydystää Pokemoneja. Se on siis hyvin oleellinen osa sitä pelaamista. Mutta niitä palloja saa myös ilmaiseksi, kun kiertää Pokestopeilla. Eli jos ei halua tehdä tätä kiertämistä tai jos vaikka omalla alueella ei ole ihan hirveästi niitä Pokestoppeja, niin voi aina ostaa niitä. Sitten toi keskellä ylhäällä taas lisää sitä nopeutta, millä voi saada lisää Pokemoneja semmoisista munista, että ne kuoriutuu nopeammin. Tai niitä voi olla kuoriutumassa useampi yhtä aikaa. Myös tilaa esineille tai tilaa niille Pokemoneille voi kasvattaa. Ja tämä on oikeastaan aika pakollistakin, jos haluaa kerätä enemmän jos haluaa vaikka kerätä kaikki Pokemonit, niin se alkuperäinen varastotila ei riitä, joten tätä joutuu kasvattamaan jossain kohtaa. Toi vasemmalla alhaalla on esimerkki siitä sosiaalisesta sisällöstä. Eli tämmöisiä lureja voi laittaa niihin Pokestoppeihin, ja sitten kaikki sen ympärillä olevat pelaajat näkee sen ja hyötyy siitä, vaikka yksi vaan on maksanut ja laittanut sen siihen. Ja tämä toimi Pokemon Gossa tosi hyvin. Se oli aika uuden tyyppinen sisältö silloin, mutta se toimi siinä, että pelaajat kerääntyi tiettyihin paikkoihin. Tai kaupat saattoi ostaa näitä, kahvilat saattoi ostaa näitä, pistää jonkun siihen lähistölle, jotta sitten tulisi asiakkaita heidän kahvilaan samalla, kun on siinä lure aktiivisena. Ja sitten on erilaisia asuja ja asentoja, jotka ei ole välttämättä tarpeellisilla sille pelille, mutta ehkä niin kuin on kiva muokata sitä omaa ulkonäköä siinä pelissä. Mikä on huomattavaa näissä kaikissa jutuissa, että jos näette, että mitä ne maksaa, niin ne ei maksa euroja. Ne maksaa tuollaisia kolikoita. Ja tämä on hyvin tyypillistä ilmaispeleissä, että
että tavaroita ei osteta suoraan rahalla, vaan niitä ostetaan sillä pelin sisäisellä valuutalla. Ja taas sitä pelin sisäistä valuuttaa voi ostaa rahalla. Ja tämä vähän hämärtää esimerkiksi sitä, että minkä hintaisia ne tuotteet oikeasti on. Siinä on myös hyötyjä, että esimerkiksi Pokemon Go'ssa pystyy tienaamaan näitä kolikoita myös pelaamalla, niin aina ei tarvitse välttämättä laittaa rahaa voidakseen ostaa jotain. Et jos sitä ostettaisiin suoraan rahalla, niin silloin tätä mahdollisuutta ei olisi. Muita on, mä olen maininnut ne hankaloittavat mekaniikat, niin tässä on esimerkki Farmvillestä, jota ei enää ole, mutta oli Facebookissa ja muissa sosiaalisen median alustoissa hyvin suosittu peli aikoinaan. Ja siinä oli tämmöisiä odotusmekaniikkoja, eli sinne laitettiin jotain kasvamaan omalle maatilalle, mutta sitten joutui odottamaan oikeaa aikaa. Sen pelin saattoi laittaa pois ja se peli sitten kulki siellä taustalla. Ja kun odotti tietyn aikaa ja tuli takaisin, niin sitten ne kasvit oli kasvanut ja pystyi keräämään sitten ne hedelmät tai juurekset tai marjat tai mitä ikinä kasvattikaan. Tai sitten pystyi maksamaan suoraan ja hyppään suoraan tämän odotuksen ylitte. Mutta Farmvillessä oli myös toinen tämmöinen hankaloittava mekaniikka tai tämmöinen koukku. Että jos unohti kerätä ne kasvit sieltä tarpeeksi nopeasti, niin ne lakastui, ne kuoli ne kasvit. Ja tässä kohtaa pystyi taas käyttämään maksullisia esineitä saadakseen ne takaisin, että ne pystyi keräämään. Tai sitten pystyi vaan heittämään ne roskiin ja menettämään sen työn ja menettämään sen palkinnon. Ja nämä on esimerkkejä semmoisista koukuista, millä yritetään saada pelaaja maksamaan. Maksamalla voi saada myös etua muihin pelaajiin, kuten mainittu tuossa aiemmin. Voi tehdä tästä voimakkaamman. Ja tässä sitten tulee se ongelma, että se asettaa maksavat ja ilmaiseksi pelaajat eri asemiin. Ja erityisesti jos on peli, jossa kilpaillaan toisia vastaan, niin se voi tuottaa ongelmia sen tasapainon kannalta. Ja tällöin puhutaan pay to win -peleistä, eli maksamalla voittoon peleistä. Toki on myös muita asioita, minkä kautta pelaajat on heillä on erilaiset mahdollisuudet voittaa, kuten vaikka se, että kuinka paljon aikaa heillä on käytettävissä peliin. Eli ei se raha ole ainoa tämmöinen asia, joka tähän vaikuttaa. Sitten yllätyslaatikot on mainittava, eli lootboxit. Näistä puhutaan tällä hetkellä todella paljon. Ne sisältää sattumanvaraisia esineitä ja sen laatikon avaamisesta on tehty mahdollisimman jännää. Yleensä siinä on hienot animaatiot ja sitten sieltä tulee niitä esineitä. Jos saa harvinaisen esineen, niin sitten se on erityisen hienon näköistä ja jännää. Tässä ongelma on se, että tämä lähestyy jollain tasolla uhkapelaamista. Sitä voi ajatella, että se on tietynlainen arpa, joka ostetaan. Ja sitten siellä voi olla voitto, tai sitten siellä voi olla jotain, jota ei tarvitse. Ehkä niin kuin kaikki arvat voittaa, mutta sitten suurin osa niistä voitoista on jotain, millä ei oikeasti tee mitään. Ja tätä on myös säädelty, eli joissain Euroopankin maissa tämä mekaniikka on tällä hetkellä kielletty, ja pelit on joutunut sitten joko vetäytyyn siltä markkinalta tai muokkaan pelejään sitä markkinaa varten. Ja monissa muissa maissa tällä hetkellä keskustellaan näistä. Sitten on kausi- ja tapahtumamaksut, ja ehkä tämä on semmoinen, mikä on osin alkanut pikkusen korvaamaan yllätyslaatikkomekaniikkaa. Ehkä sillain vähän edeltä käsin jo ennen kuin niitä kielletään niin paljon. Ja tässä saa etuja tietylle ajanjaksolle ja usein myös pääsyn parempiin palkintoihin, lisää pelattavaa sisältöä. Esimerkkinä on esimerkiksi Pokemon Go'n tapahtumat. Eli tapahtumat on avoimia kaikille, niihin voi kaikki osallistua ilmaiseksi. Mutta sitten jos maksaa tämän lipun, niin sit saa enemmän sisältöä pelattavaksi. Ja parempia palkintoja ja niin poispäin. Ja erityisesti Battle Passit on tullut tällä hetkellä hyvin suosituksi. Ne on erityisesti kilpailullisissa peleissä, ammuskelupeleissä ja muissa tämmöinen kausi, jossa voi ostaa semmoisen Battle Passin maksun, jolloin pääsee tämmöiseen paljon parempiin palkintoihin käsiksi. Jos pelaa ilmaiseksi, niin saa paljon vähemmän palkintoja. Eli tuossa näkyy tuossa kuvassa, tuo ylempi on mitä saa ilman rahaa ja sitten
rahalla saa sitten enemmän. Ja tämä voi olla ihan kiva mekaniikkaa, ainakin ajatuksen tasolla, ja moni tästä ehkä myös pitää, ja se lisää sitoutumista siihen peliin, koska on maksanut, niin sitten sen kauden haluaa pelata. Mutta se lisää myös paljon paineita sille pelaajalle, koska silloin kun on maksanut, niin se kausi pitää myös pelata mahdollisimman hyvin ja pitää yrittää saada ne kaikki palkinnot. Ja se voi olla joskus hyvin tiukka aikaraja päästä sinne loppuun asti. Ja jos ei pääse, niin sitten voi maksaa, niin sitten pääsee. No, tässä oli monenlaisia mekaniikkoja, jotka tällainen voi kuulostaa ongelmalliselta, mutta meidän pitää myös miettiä sitä, että onko ne oikeasti ongelmia. Eli markkinointiahan meillä on vaikka missä alalla, jossa rahaa käytetään. Kaupat miettii, miten esineet kaupassa sijoitetaan, jotta ne olisi mahdollisimman houkuttelevia, jotta mahdollisimman moni ostaisi myös sen toisen jutun, tai hinnat laitetaan niin, että ne on just tuntuisi mahdollisimman halvalta, vaikka olisi suunnilleen sama hinta. Ja ehkä sitten voi sanoa, että se on ongelma silloin, kun tulee jotain eettisiä ongelmia. On vaikea sanoa, että missä menee se raja, että missä pelaajia motivoidaan maksamaan, suostutellaan maksamaan ja missä niitä manipuloidaan maksamaan. Oikeastaan ainoa, miten me voidaan tämä tietää, on kysymällä heiltä itseltään. Tuntevatko he olonsa petetyksi? Tuntevatko he olonsa huijatuksen jälkeen, kun he ovat maksanut? Yksi ongelma on läpinäkyvyyden puute, eli jos ei tiedä, mistä maksaa, niin silloin se on ongelma. Ja näissä yllätyslaatikoissa se läpinäkyvyyden puute on yksi oleellinen ongelma. Ja erityisesti, jos ei kerrota niitä todennäköisyyksiä, millä niitä harvinaisia esineitä voi saada. Sitten uhkapelimäiset mekaniikat on ongelma silloin, varsinkin jos ne koetaan, että ne on uhkapelaamista. Koska uhkapeleillä meillä on eri säädökset. Meillä on eri lait koskemaan uhkapelejä kuin muita digipelejä. Ja tämmöiset ilmaispelit ei ole siinä säätelyn kohteena. Ja jos niissä on uhkapelejä, niin niiden pitäisi olla. Tämä on erityisen tärkeää silloin, kun pelejä pelaa alaikäiset. Ja aika useinhan näissäkin peleissä se sisältö määrittää sen, mikä se ikäraja on. Mutta jos niissä on tämmöisiä mekaniikkoja, niin silloin välttämättä se ei nosta sitä ikärajaa. Ja on myös ollut suoraan lapsille suunnattuja ilmaispelejä, joissa sit yritetään saada myytyä pelin sisäistä sisältöä, ja silloin se on kyllä koettu ongelmaksi. Ja sitten ongelmapelaaminen. Onko nämä pelit sellaisia, että ne erityisen paljon tuottaa ongelmapelaamista, että on addiktio, on rahojen liikakäyttöä. Ja ilmaispeleissä tämä ongelma on isompi kuin niissä esimerkiksi kertamaksullisissa peleissä tai kuukausimaksullisissa peleissä, koska ilmaispeleissä ei ole kattoa, kuinka paljon voi kuluttaa rahaa näihin peleihin. Niin kuin tuossa otsikoissa oli, niin joku lapsi oli käyttänyt yli 1 000 € hetkessä yhteen peliin. Ja jos on tarkoituksella, niin se voi olla moninkertainen se summa, jolloin ongelmapelaaminen pitää ottaa hyvin vakavasti näissä peleissä. Ja ehkä iso kysymys tässä onkin, että tarvitaanko me lisää säätelyä näiden pelien kohdalla? Ja tämä on vaikea kysymys. Meillä on paljon säädöksiä myyntiin. Meillä on olemassa olevia säädöksiä, joiden pitäisi kattaa myös nämä pelit. Se, että miten niitä sitten käytännössä käytetään, niin on eri asia. Ja nämä on kuitenkin erilaisia kuin muut pelit. Nämä on erilaisia kuin muu media. Joten meidän pitäisi vähintäänkin miettiä sitä, että tarvitaanko me lisää säädöksiä. Ja onneksi näistä asioista nyt tällä hetkellä keskustellaan. Ja mä olen itse sitä mieltä, että meidän ehkä pitäisi säädellä näitä pelejä enemmän. Ja mä olen sitä mieltä myös siksi, koska mun mielestä nämä pelit on tärkeitä. Ja ehkä se, mitä mä haluan tähän sanoa, mä oon sanonut aika monta asiaa, mikä näissä peleissä voi olla ongelmallista. Mutta meidän pitää myös muistaa se, että
ne on arvokkaita pelejä. Ja kaikki eettiset ongelmat ei koske kaikkia ilmaispelejä. Ilmaispelejä on käsitelty usein vähempiarvoisina peleinä, ei välttämättä aina edes oikeina peleinä. Ja se on ehkä tunnistettavaa myös itsessä välillä, miten näitä pelejä ajattelee. Ja väheksyntää on ollut niin median, pelialan pelaajien kuin tutkijoidenkin taholta. Ja tutkijoissa mä erityisesti mietin sitä, että miten näitä pelejä on tutkittu. Näitä pelejä on tutkittu tosi paljon semmoisista kaupallisista näkökulmista, taloudellisista näkökulmista, miten nämä pelit voisi tehdä vielä enemmän rahaa. Ja jonkin verran pelaamisen motivaatioista, mutta tosi vähän siitä, että millaisia ne pelit on, miten ne vaikuttaa meidän kulttuuriin, minkälaisia pelikokemuksia ne tuottaa. Nyt ollaan sentään alettu tutkia niitä kriittisesti. Ehkä näiden yllätyslaatikoiden kautta se kriittinen tutkimus on lisääntynyt, mutta semmoista arvostavaa tutkimusta on tosi vähän. Mutta näillä peleillä niillä on valtava merkitys. Enkä mä tarkoita pelkästään sitä taloudellista merkitystä, joka on valtava ja se tulee ottaa huomioon. Mutta niillä on myös merkitystä meidän pelikulttuurissa ja tavoissa pelata. Ilmaispelien koko kirjo ja se helppo saavutettavuus, niin kuin mainitsin, että meillä on näitä pelilaitteita, niitä on helppo pelata, niin se on avannut pelaamisen mahdolliseksi yhä isommalle yleisölle. Ja ilmaispelit, ne on muuttanut pelejä, pelialan toimintaa ja pelaamisen tapoja pysyvästi. Meillä on ehkä meillä ei ole pelkästään semmoisia elokuvamaisia kokemuksia tai sellaisia kiinnostavia indie- ja taidekokemuksia, vaan meillä on myös niitä semmoisia, mitä me ajatellaan usein merkityksettömämmäksi, hetkiä bussipysäkillä tai bussissa, sohvalla kotona, kun ei jaksa tehdä mitään muuta. Ja vaikka nämä tuntuu ehkä pienemmiltä, niin ne on silti tärkeitä. Ja pelaajien erityisesti on hyvä muistaa se, tällaisten niin kuin harrastajapelaajien ja pitkään pelanneiden pelaajien, että pelaaminen ei ole mikään tietyn rajatun pelaajakunnan etuoikeus. Ei varsinkaan nyt, ei varsinkaan tässä yhteiskunnassa, missä pelaaminen on niin tärkeä ilmiö. Se kuuluu kaikille ja ilmaispelit on toiminut osaltaan osana tätä murrosta ja se on tosi tärkeää. Ja on hyvä mainita myös se, että kertamaksilliset pelit tai muiden ansaintamallien pelit, mitä on tässä rinnalla ollut, niin ne ei ole ollut katoamassa. Et esimerkiksi konsoleilla kertamaksulliset pelit edelleen menestyy tosi hyvin, eikä vaikuta siltä, että ne olisi jotenkin menettänyt sitä suosiotaan näille ilmaispeleille. Ja silloin, jos me ajatellaan näitä ilmaispelejä tärkeinä, jos me ajatellaan, että niillä on yhteiskunnallista arvoa, kulttuurillista arvoa, niin meidän pitää myös lähestyä niitä kriittisesti, miettiä niitä ongelmia, mitä niissä potentiaalisesti on, ja mahdollisesti miettiä myös sitä säätelyä. Kiitos. Kiitos Kati, tämä oli kyllä mahtavaa. Kiitos. Mietin tuossa, mä olen itse siis, ehkä unohdin esitellä itteni tuossa alussa, on pelitaiteen läänintaiteilija Jaakko Kemppainen ja on pelannut digitaalisia pelejä melkein 40 vuotta ja tehnyt yli 20 vuotta töitä pelien parissa, eli tämä koskettaa myös mua aika henkilökohtaisesti tietysti. Tuosta niin kun, mä oon käyttänyt ehkä noin 4 ilmaispelin rahaa. Ja 2, mihin eniten on käyttänyt rahaa, niin on World of Tanks ja Pokemon Go. Mm-hmm. Ja Pokemon Gossa meni rahat siihen, että mä ostin pokepalloja, koska mulla oli tarve niille, enkä jaksanut sitten niin kuin jotenkin odottaa. Mm.
ja se oli ihan ymmärrettävää. World of Tanksia mä oon pelannut 10 000 matsia, ja sitten mä totesin, että mä oon käyttänyt tähän niin paljon aikaa, että mä haluan jotenkin maksaa tästä myös niille tekijöille. Sitten mä ostin sitä niin kuin pelin sisäistä valuuttaa jollain 50 €, ja sitten mä en ikinä käyttänyt sitä mihinkään, koska musta tuntuu, että se on huijaamista. Pystytkö kommentoimaan tätä jotenkin? Tämä on tosi tyypillistä mun mielestä tämä ajattelu, että sen rahan käyttäminen siihen ilmaispeliin, että se on huijaamista, koska se tekee sitä jotenkin helpompaa. Ja aika usein me pelaajina ajatellaan, että se olisi vähän sama kuin laittaisi vaikeustason helpommalle, eikä me haluta tehdä sitä. Tai käyttämällä huijauskoodeja, millä tekee pelin helpommaksi, eikä me haluta tehdä sitä. Mutta musta tuntuu, että tämä ajattelumalli on ehkä pikkusen muuttumassa tässä. Ja siitä esimerkkinä mä pidin muutama vuosi sitten luentoa ilmaispeleistä ja kysyin silloin opiskelijoilta, että kuinka moni on pelannut niitä pelejä, lähes kaikki oli pelannut niitä pelejä, ja kysyin, että kuinka moni on maksanut niistä peleistä, niin ehkä 1 tai 2 kättä nousi. Ja nyt mulla on free-to-play-kurssi meneillään ja kysyin nämä samat kysymykset, niin lähes kaikki on pelannut niitä ja suurin osa on maksanut niistä. Et se muutos on ollut tosi iso. Ja tämä on niin kuin näkynyt siellä täällä, että me ollaan nyt pikkuhiljaa tottumassa siihen, että niihin voi laittaa sitä rahaa. Että se ei välttämättä ole huijaamista. Mutta tosi moni edelleen pelaa tavallaan semmoista metapeliä siinä rinnalla, että pelataan niitä maksuja vastaan. Tunnistan tuon kyllä, joo. Ja kyllähän tämä myös tunnisti just sen niin kuin omassa ajattelussa se, että niin kuin, onko nämä oikeita pelejä, mutta kyllä se niin pikkuhiljaa on tässä tottunut siihen, että kyllä se vaan täytyy myöntää, että näin on. Kiitos sulle. Seuraavana puhujana meille sitten tulee lavalle Mikko Meriläinen, joka jatkaa pelikasvatuksesta, pelaajakulttuurista, mitäs kaikkea. Pelisivistystähän täällä ainakin oli avainsanoina ja kaiken näköistä. Varmaan esittelet itsesi sitten seuraavaksi. Yes. Kiitos. Jes, oikein hyvää iltaa meikäläisenkin puolesta. Mukava olla täällä Kouvolassa pitkästä aikaa. Kiitokset Katille, joka pelasti mut, koska mun tietokone alkoi päivittää juuri passelisti ennen luennointia, mutta nyt saatiin esityskin näkyville. Tänään aiheena siis pelisivistys. Pohdimme yleviä teemoja peleihin liittyen. Kati aika hyvin teki tässä pohjatyöt. Aika moni asia tässä kiinnittyy itse asiassa tuohon äskeiseen puheenvuoroon. Aivan sattumalta ilmeisesti tämä samassa työpaikassa oleminen jotenkin luo tämmöisen luontevan symbioosin ihmisten välillä. Aloitan sillä, mikä on meikäläiselle kaikkein tutuin aihe, eli siis oma itseni. Mä oon tuolla Tampereen yliopistolla tosiaan tutkijatohtorina kasvatustieteen tohtorin koulutukseltani ja tosiaan tällä hetkellä työskentelen tuolla pelikulttuurien tutkimuksen huippuyksikössä. Vuonna 2020 mä väittelin aiheena nuorten digitaalinen pelaaminen, siihen liittyvät haitat ja pelikasvatus. Eli nimenomaan pähkinänkuoressa pyrin vastaamaan tällaiseen kysymykseen, mikä monessa kodissa pyörii, että mitä tähän pelaamiseen, mitä tähän nuorten pelaamiseen pitäisi suhtautua, mitä tässä pitäisi ottaa huomioon. Tässä ehkä osittain tämä luento on myös tämmöinen henkilökohtainen kehityskaari, koska mulla oli alun perin tarkoituksena tehdä hyvin semmoinen maanläheinen väitöskirja. Mä olin pitkään suhtaudunut koko akateemiseen maailmaan hyvin penseästi. Mä olin suorastaan vihamielinen tutkimusta kohtaan. Olin tehnyt töitä kentällä pelihaittatyössä, esimerkiksi harrastanut itse pelaamista pitkään. Ja kuinka sitten ollakaan, päädyin sitten lopulta pohtimaan sivistystä ja hyvää elämää. Eli aika nopeasti sitten kuitenkin karkasin sinne vähän korkeampiin kysymyksiin ja isompiin sfääreihin niistä sieltä ruohonjuuritasolta. Mutta tosiaan mä oon itse työssäni erikoistunut nimenomaan laadulliseen pelaajien tutkimukseen. Mua ei kiinnosta niinkään paljon itse pelit kuin ihmiset, jotka pelaa pelejä. Millä tavalla pelit kietoutuu ihmisten jokapäiväiseen arkeen, minkälainen osa pelit on meidän maailmaan. Itse mä oon tosiaan pelannut sieltä noin 5-vuotiaasta lähtien, eli kohta 35 vuotta tulee pelaamisharrastusta täyteen. Aloitin siellä isoveljien kanssa aikoinaan Commodore 64 ja Amiga 500, ja peliharrastus on jatkunut hyvin aktiivisesti tähänkin päivään saakka.
Tässä tosiaan mainitsinkin, että tein jonkun aikaa töitä tuolla ehkäisevässä päihdetyössä pelihaittojen parissa, ja se antoi sitten tietenkin vähän erilaista perspektiiviä tähän koko pelaamisen käsittelyyn. Eli tässä omassa työssä nimenomaan on yhdistynyt sekä tämä tutkimuskulma, että tämä pelihaittatyö, että sitten tämä oma peliharrastaminen. Ja tämä on vaatinut aika paljon semmoista oman ajattelun yhteenneuvottelua ja yhteensovittamista. Silloin kun mä menin aikoja sitten nuorena miehenä, eli siis 10 vuotta sitten tuonne töihin tekemään tätä pelihaittatyötä, niin mähän siis pitkällä pelaajaharrastuneisuudella ajattelin, että mä marssin sinne ja sitten ihan ensimmäisenä kerron näille kaikille sossuille, mistä tässä pelaamisessa on oikeastaan kyse. Otan homman suvereenisti haltuun, kuten vain 30-vuotias mies voi. Ja tällä tavalla, ja sitten joudun aika nopeasti sitten oikeastaan huomaamaan sen, että hei, että itse asiassa mun peliharrastuneisuus ei ollutkaan avannut mulle kaikenlaista pelaamiseen liittyvää problematiikkaa. Eli jouduin vähän niin kuin sitten ottamaan jotenkin vähän pari askelta taaksepäin ja vähän nöyrtymään ja pohtimaan uusia näkökulmia. Ja se on aika paljon ohjannut tätä mun pelisivistysajattelua, josta kohta sitten kerron teille lisää. Eli siinä ehkä näin pähkinänkuoreen tiivistynä on se, että pelaaminen on aika monimutkainen juttu. Se on monimutkainen juttu, mistä meillä on monilla hyvin vahvoja mielipiteitä, ja monesti kun on vahvoja yksinkertaisia mielipiteitä monimutkaisista asioista, niin päädytään eri tavoin metsään. Kun me lähdetään pohtimaan pelaamista ylipäänsä tällaisena ilmiönä, varsinkin nuorten maailman ilmiönä, niin hyvä tietenkin pitää mielessä se, että kyse ei ole enää tänä päivänä suinkaan mistään marginaalisesta. Eli siinä, missä esimerkiksi mun omassa lapsuudessa pelaaminen on ollut selkeästi vielä semmoinen nörtimpi juttu. Se on ollut sellainen, että tiedettiin koulussa, että ketkä on ne, jotka harrastaa pelaamista. Oli paljon kavereita, jotka ei pelanneet laisinkaan. Pelaamiseen liittyy paljon enemmän semmoista leimaa siitä, että tämä on nyt tämmöistä niin kuin tietoteknistä puuhastelua, ja se olikin paljon enemmän sitä. Se oli paljon ATKta. Eli piti jotenkin osata käyttää myös tietokoneita paljon. Totta kai pelikonsoleilla pelattiin myöskin, mutta että se oli hyvin paljon pienempi. Se ei ollut missään nimessä tämmöinen valtavirran ilmiö kuin mitä se on tänä päivänä. Ei ollut puhettakaan siitä, että joku Henry Cavill siellä pelaisi tietokonepelejä, joku tämmöinen salskea, superkomea niin kuin Hollywood-näyttelijä, vaan se oli enemmänkin sellaista niin kuin sitä ehkä mitä edelleen jotenkin semmoisessa 80-luvun leffojen stereotyypia kuvastossa pyöritellään, eli sitä pimeän huoneen nurkassa yksin ruudun loisteessa pelaamista. Mutta tosiaan tänä päivänä puhutaan ilmiöstä, joka on hyvin vahvasti läsnä nuorten elämässä, ja ennen kaikkea se on myös semmoinen aika arkinen ilmiö. Se on tärkeää pitää mielessä. Vaikka pelit on totta kai usein sisällöiltään hyvin fantastisia. Sä voit seikkailla peleissä milloin minkälaisessa maailmassa, niin se itse pelaaminen on lopulta kuitenkin hyvin arkista. Vaikka sä olisit mikä suuri barbaari taistelija siellä fantasiamaailman pyörteissä, niin samaan aikaan sä istut verkkareissa siinä samassa työtuolissa sen hyvin arkisen PC:n tai muun tietokoneen tai konsolin ääressä. Ja tässä on minusta hirveän hauska ja kiinnostava tämä tämmöinen jännite, miten tämmöinen superarkinen ja todella fantastinen on jotenkin jatkuvasti keskenään semmoisessa jännitteisessä suhteessa. Miten joku asia voi olla samaan aikaan huikean niin kuin mukaansa tempaava ja mielikuvituksellinen ja samaan aikaan niin arkista kuin se vaan suinkin voi olla. Jos mä ajattelen vaikka itseäni ja mä pidän välillä työpäivän semmoisen vaikka 5 Counter-Strikea, käy vähän aikaa räiskyttelemässä siellä, niin se ei todellakaan ole mikään semmoinen sukellus jonnekin mystiseen toiseen maailmaan, vaan se on enemmän sitä, että mä tuupin kissaa pois siitä niin kuin näppäimistön päältä, että mä pystyn pelaamaan rauhassa. Niin siinä tavallaan on aika kaukana jotenkin se ajatus siitä, että nyt kadotaan sinne jonnekin mystiseen virtuaalimaailmaan. Toisaalta samaan aikaan, vaikka meillä on ollut tässä, on ollut koronaa, on ollut tällä hetkellä Ukrainan sota esimerkiksi, ihmiset ovat hyvinkin niin kuin jotenkin stressaantuneessa tilassa. Monen on vaikea esimerkiksi katkaista sitä semmoista jatkuvaa doom-scrollaamista, jatkuvaa synkkien uutisten lukemista esimerkiksi. Mä tässä tutkin taannoin
suomalaisten aikuisten pelaamista keväällä 2020, silloin kun korona oli juuri alkanut ja se oli kaikkein pelottavimmillaan. Siihen liittyi kaikkein eniten tämmöistä epäselvyyttä. Silloin moni vastaaja sanoi, että he pelasivat pelejä nimenomaan juuri sen takia, että he pääsivät hetkeksi johonkin muualle. Se, että hetkeksi aikaa sai jättää sen kauhean tautiuutisoinnin ja sen niin kuin todella ahdistavan kuvaston taakseen ja pelata esimerkiksi Animal Crossingia, jossa rakennellaan omia taloja ja iloiset eläinhahmot siellä niin kuin ystävystyvät ja keskenään puuhastelevat. Eli jotenkin ihmiset kaipas myös sitä semmoista pakoa, siellä, vaikka olivat samaan aikaan siellä omassa kodissa ja 4 seinän sisällä. Kun me puhutaan pelaamisesta, niin me ei puhuta pelkästään pelaamisen siitä aktista, siitä, että me istutaan alas pelaamaan, vaan me puhutaan ylipäänsä semmoista laajemmasta osallistumista pelaamisen kulttuureihin, pelaamisen tämmöisen sosiaalisen maailman kohtaamista. Pelaaminen on myös sitä, että me puhutaan pelaamisesta. Pelaaminen on sitä, että pelejä tehdään ja pelejä muokataan ja että peleistä tehdään niin kuin innoittuneena tehdään omia piirustuksia tai kirjoitetaan fanifiktiota tai pukeudutaan pelihahmoiksi tai mitä kaikkea se pitääkään sisällään. Eli kun me puhutaan pelaamisesta, niin me oikeastaan puhutaan valtavan isosta ilmiöstä, puhumattakaan siitä, että jo pelkästään se sana pelaaminen pitää sisällään hirvittävän määrän erityyppistä pelaamista. Se, että vaikka oma äitini pelaa mahjongia, niin on yhdenlaista digitaalista pelaamista. Se on hyvin kaukana siitä, että joku 16-vuotias pelaa ammattilaisena jossain niin kuin miljoonien dollareiden turnauksessa. Molemmat molemmien kohdataan pelaamista, mutta ilmiönä tämä on 2 aivan jotenkin hyvin erityyppistä asiaa. Eli tämä mahtuu monenlaista. Pelaaminen, ja varsinkin tässä siis nuorten pelaaminen, on aika alitutkittu aihe. Se on kiinnostavasti, vaikka se on usein ollut hyvin tämmöinen suuri julkisen keskustelun aihe, lasten ja nuorten pelaaminen, niin se on jäänyt tutkimuksessa vähän alitutkituksi. Sitä on tutkittu paljon haittojen näkökulmasta, se on sanottava, mutta paljon vähemmän sen kannalta, että mitä pelaaminen esimerkiksi nuorille merkitsee. Tästä sanon kohta joku sen sanan lisääkin, mutta se on kiinnostavasti, pelaaminen on pudonnut vähän niin kuin nuorisotutkimuksen ja pelitutkimuksen väliseen kuiluun, vaikka se olisi molemmille tutkimusaloille hyvin jotenkin luonteva aihe, ja sitten molemmat on vähän niin kuin, kumpikaan ei ole oikein tarttunut siihen, ja sitten se on jotenkin päässyt lipsahtamaan. Tätä pyritään nyt kovasti paikkaamaan tällä hetkellä. Olen valinnut tämmöisen Kati Alhamaisen otsikoiden poiminnan tänne, tämä oli täysin sattuvaa. Hyvin tämmöinen tyypillinen tapa, miten pelaamista lähestytään, on siis tämmöinen hyötyjen ja haittojen diskurssi. Olette varmasti törmänneet siihen jossain vaiheessa. Nämä on kaikki oikeita otsikoita. On tätä oppimista. Lapsi voi oppia koulussa pelaamalla, mutta pelejä tekemällä voi oppia vielä enemmän. Ja sitten taas toisaalta pelaamiseen koukuttuneet opiskelijat ovat uusi ilmiö kouluissa ja jotkut jopa haluavat keskeyttää opintonsa. On pelit digitaalisena lääkkeenä. On tämmöinen melko tyypillinen menetin lapseni tyylinen otsikko. Professori, olisikohan joku meidän professori, joka kommentoi, että peliteollisuudesta on tullut jopa vakavasti otettava toimiala. Ja sitten tietenkin tämä väkivaltapelidiskurssi, joka on sekin pyörinyt varsin pitkään. Tämä on aika tyypillinen tapa jäsentää tätä pelaamista, varsinkin nuorten kohdalla. Me asetetaan hyvät puolet tänne näin ja huonot puolet tänne, ja sitten niitä puntaroidaan, että minkälaiseen tasapainoon nämä mahdollisesti asettuu. Tätä keskustelua on käyty suurin piirtein sieltä 70-luvun lopusta lähtien, ja suorastaan hämmentävänkin samankaltaisilla argumenteilla. Jo 70-luvun lopussa, kun pelit olivat hyvin alkeellisia, siis graafisesti alkeellisia, pelimekaanisesti varsin alkeellisia, niin oli tämmöisiä hyvin samanlaisia argumentteja siitä, samanlaista huolta, lietsoako nämä väkivaltaa, aiheuttaako nämä väkivaltaista ajattelua, etenkin lapsissa ja nuorissa. Puhuttiin ongelmallista pelaamista, peliriippuvuudesta, mutta puhetta käytiin niin kuin peliluolista. Oli sillä, että viettääkö nuoret liikaa aikaa peliluolissa, käyttääkö he kaikki rahansa fyysisinä kolikoina sinne peliautomaatteihin, ei enää niinä virtuaalisina kolikoina, digitaalisena rahana sinne ilmaispeliin, vaan että tungetaan niitä kolikkoja liikaa sinne automaattiin. Oltiin huolissaan siitä, että mitä pelien pelaaminen tekee nuorten ranteille, koska piti käyttää niitä pieniä joystickeja peliautomaateissa. Oli jopa tämmöisiä niin kuin tämmöistä Nintendo-ranteesta, muistaakseni puhuttiin Nintendo-tulehduksesta.
Ja tätä keskustelua on siis tosiaan käyty, ja mainittakoon se kauemmin kuin minä olen esimerkiksi ollut hengissä. Ja siihen nähden tämä keskustelu on edennyt yllättävän vähän, tai siis se, että on jännä, että se jotenkin edelleen junnaa. Toki se menee pikkuhiljaa eteenpäin, se muuttuu, mutta muutos on ollut aika hidasta. Nyt se on tietenkin ollut, sitä on pakko käydä, koska tietenkin myös sukupolvet ovat vaihtuneet tässä. Tähän on liittynyt hyvin paljon tämmöistä demonisointia, pelaamista on syytetty milloin mistäkin, ja tämä on osaltaan vaikeuttanut sitä tilannetta, koska samaan aikaan ne semmoiset jotenkin legitiimit käyvät huolet, oikeat huolet pelaamisesta on sekoittuneet myös tämmöisiin hyvin yliampuviin huoliin, ja se on tietenkin aiheuttanut semmoista hyvin jyrkkää keskustelun kärjistymistä. Se on ehkä johtanut siihen, että monet ihmiset, jotka vaikka pelaa itse tai suhtautuu pelaamiseen muuten hyvin myönteisesti, niputtaa kaikenlaisen pelaamiseen kohdistuvan kritiikin. Tämä on taas sitä samaa moraalipaniikkia kuin sieltä 70-luvun lopusta lähtien, mikä sitten tietenkään ei ole vaikkapa pelikulttuurien kehityksen kannalta kovin hedelmällinen tulokulma. Minusta on aina hyvä muistuttaa, että kun me puhutaan pelaamiseen liittyvistä vääristä käsityksistä, niin me ei voida puhua vain niistä ihmisistä, jotka eivät tiedä pelaamisesta mitään ja sen takia suhtautuvat vaikka kriittisesti, vaan meidän pitää puhua myös niistä ihmisistä, jotka tietävät peleistä hyvin paljon ja suhtautuvat sen takia hyvin kritiikittömästi. Tämä on ollut semmoinen itse, mitä olen nimenomaan saanut kantapään kautta myös oppia. Tähän demonisoinnin vastapainoksi on sitten tuotu paljon sitä oikeuttamista, ja se on oikeastaan johtanut sitten siihen diskurssiin, mitä me tänä päivänä ollaan paljon käyty, ja nimenomaan siihen semmoiseen hyöty- ja haittapuheeseen. Yksi taho on sanonut, että pelit on haitallisia, jolloin siihen on vastattu sanomalla, että eikä ole, koska ne on hyödyllisiä. Mikä tietenkin niin kuin, se ei ole jotenkin... Se menee jotenkin hassuille linjoille se keskustelu. Jos joku sanoo, että pelaamiseen voi koukuttua tai pelejä voi pelata liikaa, niin ei siihen ole vasta-argumentti se, että mutta peleistä voi oppia kaikenlaista. Nämä kaksi asiaa voi varsin hyvin olla samaan aikaan olemassa. Nämä kaksi asiaa voi samaan aikaan pitää paikkansa. Ja tämä on oikeastaan sitä monimutkaisuutta, sitä monivivahteisuutta, mitä kaipaisi siihen keskusteluun. Se, että meidän ei tarvitse käsitellä näin valtavaa ilmiötä jotenkin semmoisina yksinkertaisina totuuksina. Se, että me valitaan se oma paikkamme sieltä niin kuin, että ollaanko me nyt puolesta vai vastaan, vaan sitten niin kuin, että me voidaan olla pikemminkin päinvastoin. Eli voimme sitten olla erilaista mieltä erilaisista asioista. Monesti mä puhun vanhemmille vanhempainilloissa esimerkiksi, ja siellä on monesti hyvin voimakkaita näkemyksiä pelien puolesta, pelejä vastaan, ja siellä se usein kaipaa vähän semmoista herättelyä siihen, että pelaamista ei tarvitse käsitellä semmoisena yhtenä könttänä. Mä monesti itse rinnastan sitä jalkapalloa. Mä itse pidän jalkapallosta hyvin paljon. Mä voin varsin hyvin rakastaa jalkapalloa, mutta samaan aikaan mun ei tarvitse pitää FIFAn korruptiosta tai rasistisesta katsomohuutelusta tai niin kuin mistä ikinä, mitä kaikkea siellä onkaan niin kuin negatiivisia ilmiöitä. Meidän ei tarvitse ottaa niin kuin se, että joko otat ne kaikki tai sitten et ota niitä mitään, vaan saa poimia, saa noukkia sieltä ne asiat, mistä pitää ja mitä vastustaa. Ja tietenkin siis myös vaikkapa pelaamisen haittoihin liittyen, tuskin kukaan pelaaja varsinaisesti nauttii esimerkiksi siitä, että pää on kipeä liian pitkän pelisession jälkeen. Se, että siitä päänsärystä ei pidä, niin ei varsinaisesti tarkoita sitä, että se pitäisi pelaamisesta tai että se arvostaisi pelikulttuuria. Joten tämä on semmoista niin kuin perusherättelyä, mitä aiheen tiimoilta usein tarvitaan. Ja kuten Kati tuossa hyvin toi esiin, niin näitä kiistoja on tietenkin myös pelikulttuurin sisällä. Tämä ei ole semmoinen, mitä käydään jotenkin pelikulttuurin ja kaikkien muiden välillä, vaan pelikulttuuri on hyvin, hyvin sisäisesti jännitteinen, tai ne monenlaiset pelikulttuurit, totta kai ne on. Pelejä pelaa miljardit ihmiset kirjaimellisesti. Sinne mahtuu tietenkin hirvittävän paljon erilaisia näkemyksiä niin peleistä kuin siitä, kenelle pelikulttuuri esimerkiksi kuuluu. Kuka on ihanteellinen pelaaja, kuka saa pelata, saako pelit olla liian helppoja, pitääkö pelien olla tarpeeksi vaikeita tai liian vaikeita, ja saako ne olla ilmaisia ja saako niissä ostaa etua rahalla. Ja miljoona vääntöä, osa pienempiä, osa isompia. Ja tietenkin pelaaminen ei ole mitenkään erillään muusta kulttuurista. Pelikulttuurit sijaitsevat tässä meidän maailmassa. Samanlaiset asiat, mitä joudutaan kamppailemaan muussakin arjessa, rasismi, seksismi esimerkiksi,
ihan samalla tavalla näkyy siellä pelien maailmassa ja niitä joudutaan ratkomaan samanlaisia kysymyksiä sielläkin. Pelaaminen ei ole sellainen saareke, joka olisi jotenkin eristyksissä kaikesta muusta. No sitten mennään tähän, mitä muuta se pelaaminen sitten on kuin tätä hyötyä ja haittaa. Mä tykkään usein nostaa esiin sitä, että pelaaminen ja pelit on tärkeitä jotenkin tälle itseisarvoisesti. Se myös jotenkin säästää sen, että ei tarvitse liikaa selittää, voin vaan sanoa, että no, mutta ne on arvokkaita. Mutta tämä tietenkin tuo myös, tai tämä on hankala kysymys, jos me ruvetaan purkamaan mitä tahansa asiaa jotenkin osiin, purkamaan sitä, että minkä takia maalaukset on hyödyllisiä, minkä takia taide ylipäänsä on hyödyllistä tai arvokasta, tai musiikki, mitkä on ne mitattavat hyödyt, mitkä on ne mitattavat haitat, joita me voidaan niin kuin latoa sinne, niin se hyvin nopeasti jotenkin päätyy semmoiseen aika mekanistiseen, utilitaristiseen keskusteluun siitä, mihin tässä sijoittuu vaikka kauneus. Mikä sen, niin kuin, onko kauneus arvokkaampi kuin se, että siihen menee näin ja näin paljon rahaa vaikkapa. Onko oopperan, toinen suuri rakkauteni, onko oopperan niin kuin keskeinen arvo se, että se työllistää muusikoita, vai onko siinä jotain muutakin mahdollista sisällä, näin niin kuin yksinkertaistaen. Pelaamiseen liittyy hyvin paljon tämmöisiä elämyksiä ja kokemuksia, joita on vaikea sanallistaa. Silloin sitä arvoa on myöskin vaikea niin kuin perustella. Sen takia ei pitäisi myöskään käydä muista pelkkää tätä hyöty- ja haitta-keskustelua, koska me päädytään silloin vertailemaan vaikka asioita, jotka ei ole mitenkään yhteismitallisia. Jos mä ajattelen jälleen omalla kohdalla, niin kaikki mun tärkeimmät ystävät käytännössä tänä päivänä, kohta 40 vuoden ikäisenä, on ihmisiä, joiden kanssa mä oon aloittanut 14-vuotiaana pelaamaan roolipelejä. Miten tämä voidaan niin kuin jotenkin kvantifioida? Kuinka monta niin kuin pommiin nukuttua aamua pelaamisen takia saa olla, että nämä kaksi asiaa on tasapainossa? Eihän näitä voi verrata keskenään. Me voidaan molempia tarkastella niin kuin erikseen, mutta se, että me ei voida jotenkin vaikka redusoida sitä pelaamista vaan jompaan kumpaan. No siitä sai hirveästi ystäviä, mutta toisaalta nukuin monta aamua pommiin. Vaikeita juttuja jotenkin sanallistaa, vaikea päästä niihin kiinni. Ja sitten toisaalta vähän oikeastaan mitä Kati toi äsken esiin, samanlaiset asenteet, mitkä kohdistuu pelikulttuurien sisällä ilmaispeleihin, kohdistuu ehkä yhteiskunnassa laajemmin pelaamiseen ylipäänsä. Pelaaminen on nähty ja nähdään monesti edelleen vähän semmoisena toisen luokan kulttuurina. Aina sen takia mä siis rehellisyyden nimissä siis ihan piruuttani aina rinnastan oopperaa ja pelaamista ihan sen takia, että se yleensä tuhahduttaa jotakuta. Mutta siis se on mun mielestä hyvin mielenkiintoinen asia. Pelaaminen on hyvin kaupallista, se on monesti myös semmoista lasten ja nuorten kulttuuria. Nämä on molemmat yleensä sellaisia tekijöitä, mitä me jotenkin lasketaan kulttuuria vastaan. Sitten meillä on esimerkiksi läänintaiteilijoita pelaamiseen liittyen, joka sitten yhtäkkiä hämmentääkin tällaista soppaa. Taiteilijat me yhdistetään yleensä vähän toisenlaiseen. Taiteilijat yhdistetään siihen korkeakulttuuriin, ei tämmöiseen niin kuin, hän ei ole läänin viihdyttäjä. Joten tässä on minusta mielenkiintoisia juttuja pohtia. Pitäisikö pelaamiselle antaa enemmän arvoa? Pitäisi, mun mielestä. Aina voi kysyä retorisen kysymyksen ja vastata siihen itse. Mutta siis tämä ehkä selittää nimenomaan tämä kaupallisuus ja se, että se on nuorten suosiossa, vaikkei se olisi erityisesti nuorten ilmiö pelkästään. Se selittää myös sitä, minkä takia siihen on helppo suhtautua vähän tälleen ohittaen, minkä takia sille ei välttämättä tarvitse uhrata kovin montaa ajatusta aina. Minkä takia se on helppo leimata myöskin, että se on lähtökohtaisesti haitallista. Se on taas yksi näitä asioita, minkä takia nuoret on pilalla. Tätä samaa keskustelua on käyty vuodesta toiseen. Toisaalta suunta on ollut ylöspäin tässäkin aiheessa, eli niin kuin täällä näistä otsikoista käy ilmi, siellä on Suomi kaatoi Ruotsin eläkeläisten CS-ottelussa, mikä siis toisin sanoen tarkoittaa, musta paitsi että on hauska otsikko, niin ylipäänsä siis se, että se muistuttaa, että esimerkiksi seniorit pelaa. Se, että eläkeikäiset pelaavat myös aktiivisesti pelejä. Se, että kyseessä ei olekaan itse asiassa pelkästään nuorten asia. Se, että meillä alkaa olla tämmöisiä
videopelien pitäisi käsitellä ihmisyyden saloja ja yhteiskunnan epäkohtia. Se, että me ruvetaan puhumaan peleistä samalla tavalla kuin puhutaan muista kulttuurin muodoista. Se, että meillä on mediassa kulttuurikritiikkejä peleistä, eikä vaan sitä, että onko tässä hyvät grafiikat, vaan ylipäänsä sitä, että mitä tämä peli nyt merkitsee tai miten nämä pelit. Se, että meillä on esseitä peleistä, on ilahduttavaa. Pohditaan väkivallan roolia peleissä. Pohditaan sitä, että pelit on liian pitkiä. Tämäkin jakaa paljon mielipiteitä. Joidenkin ihmisten mielestä pelin pituus on semmoinen itseisarvo. Mitä pidempi peli, sitä enemmän rahalle vastinetta, vaikkei niitä jaksaisi kukaan pelatakaan. Meillä on Fortnite-tanssi, joka riemastutti Pälkäneen koululaisia. Se, että meillä on erilaiset peleistä tulevat ilmiöt, jotka levittäytyy sinne muualle pelien ulkopuolelle. Ja jopa se, että Minecraftiin tulee Kouvola. Tämä on musta jotenkin ilahduttava aihe. Ja siis se on nimenomaan se, että ruvetaan havahtumaan siihen, että nämä pelit on jonkinlainen oikea asia. Sitä, mihin voidaan tarttua eri tavoin, mitä voidaan käsitellä semmoisena aikuisten maailman asiana, semmoisena vakavasti otettavana, arvostettavana asiana, jota voidaan pohtia muunkin kuin vain sen hyödyn tai haitan kautta. Jos Minecraftiin avataan Kouvola, niin onko se pelaamisen hyöty vai haitta? Ei se asetu välttämättä sujuvasti kumpaankaan. Se on ilahduttava ilmiö tosin. Se on minusta ehdottomasti positiivinen asia. Mikä sitten tekee pelaamista tämmöisen kinkkisen kasvatuskysymyksen, on tosiaan nämä aiemmin mainitut kohunarratiivit, se, että pelaamiseen liittyy paljon semmoista epäluuloa, huolta, aiheellistakin huolta. Se, että se on hyvin monimuotoista se kulttuuri, sitä on vaikea saada kiinni siitä kulttuurista. Mä itse työskentelen pelien parissa, aktiivisesti perehdyn siihen käytännössä päivittäin. Mulla on pitkä peliharrastustausta ja mä auliisti myönnän, että heti kun mennään sanotaan semmoiseen niin kuin alle 12-vuotiaiden pelaamiseen, mä oon jo aivan ulalla. Siis suoraan myönnän, mun pitää soittaa niin kuin sukulaispojille ja kysyä, että hei, mitä teidän ikäiset pelaa. Niin tämä toisaalta tekee sen, että jos vaikkapa meikäläinen tällaisena ammattilaisena, että se on mulle vaikeaa pysyä kärryillä siitä, niin entä sitten esimerkiksi joku vanhempi tai opettaja, jolla puuttuu se oma historia pelien parista, joka muutenkin jo suhtautuu ehkä skeptisesti tai ei vaan yksinkertaisesti ole koskaan tullut tutustuneeksi näihin, mistä siitä oikein lähtee liikkeelle. Sitten tässä on tosiaan se suuri sukupolvikuilu edelleenkin, vaikka meillä on yhä enemmän vanhempia, jotka on lapsuudessaan pelanneet itsekin. Se ei ole mikään sellainen maaginen juttu, joka ratkaisee kaikki ongelmat. Se, että on pelannut 80-luvulla Nintendoa, ei suinkaan tarkoita sitä, että tänä päivänä ymmärtää hyvin modernia nettipelikulttuuria esimerkiksi. Tämä aikaisemminkin on vähän sivuttu, niin se, että tämmöinen paniikki ja oikea huoli on vaikea erottaa toisistaan sekä niin huolestuneiden kuin sitä huolta vähättelevienkin kohdalla. On vaikea sanoa, missä menee semmoinen niin kuin, jotenkin järkevän, tarpeellisen huolen raja. Pelaamiseen liittyy hyvin tämmöisiä relevantteja huolia. Minusta on täysin ymmärrettävää ja suorastaan suotavaakin, että vanhemmat esimerkiksi pohtii, että mitä tämmöinen runsas kaupallisen digitaalisen kulttuurin kuluttaminen yhä nuorempana ja yhä enemmän, mitä se merkitsee lapsille, millä tavalla vaikuttaako se heihin, tekeekö se hyvää, tekeekö se haittaa, millä tavalla se tekee hyvää ja millä tavalla ehkä huonoa, mitä sille asialle pitäisi tehdä. Tämä on minusta hyvin perusaiheellista kasvatuspohdintaa. Me ei voida leimata kaikkea tällaista, että tämä nyt on semmoista turhaa panikointia, se on aika vastuuton lähestyminen. Mutta samaan aikaan me voidaan myös pyrkiä painamaan jarrua siinä kohtaa, kun joku sanoo, että pelit pilaa nuorison, tai että se on tavallaan se yksi selittäjä. Että pelit selittää niin kuin yksinäisyyden ja masennuksen ja kaiken ilmastonmuutoksen ja näin, niin siinä kohtaa me voidaan sanoa, että hei, että nyt ehkä pitää katsoa vähän syvemmälle. Mutta näiden tasapainottelu ei ole mitenkään helppoa. Ja sitten tietenkin tämmöisessä pelikasvatuksessa niin tulee yhteen pelaaminen, joka on monimutkainen kokonaisuus, nuoruus, joka on monimutkainen elämänvaihe ja monimutkainen kokonaisuus, ja kasvatus, joka vasta onkin monimutkainen kokonaisuus. Me ei voida tuoda näitä kolmea asiaa yhteen ja olettaa, että näistä syntyy niin kuin semmoinen helppo, selkeä koktaili. Mikä tahansa näistä on jo itsessään aika ihan tarpeeksi vaikea käsiteltävä. Mutta toisaalta
Tykkään myös tuoda tätä esiin, että pelaamisessa sinänsä ei ole mitään mystistä. Ei ole mitään, siihen ei liity mitään sellaista esoteerista tai ylimaallista, mihin vanhempi tai muu kasvattaja ei pystyisi tarttumaan tai perehtymään näin halutessaan. Minusta voin vähän suorastaan harmittaa se, että pelaaminen välillä nostetaan sekä hyvässä että pahassa se on turhankin isolle jalustalle. Siitä puhutaan silleen, että se on kaikkien meidän ongelmien ratkaisija tai se on meidän kaikkien ongelmien aihe, kun valtaosalle pelaajista se on loppujen lopuksi nimenomaan sitä hyvin arkista. Se on se satunnainen pelaaminen jossain bussimatkalla tai sitten se on sitä kinastelua vanhempien kanssa siitä, että saako pelata vielä yhden Fortnite-matsin. Mutta ei tässä ole tavallaan mitään semmoista, mihin jotenkin ihmiskunta olisi täysin kyvytön vastaamaan. Se arkisuus lisääntyy koko ajan. Siitä olen tässä ehkä puhunutkin jo ihan tarpeeksi. Mutta tässä ehkä se, että me voidaan ottaa peleihin erilaisia kasvatusmalleja monesta muusta aiheesta. Kyllä vanhemmat on joutuneet pohtimaan paljon vaikeampiakin kysymyksiä kuin se pelaaminen. Tämä ei tarkoita sitä, etteikö pelaaminen voisi olla vaikeaa ja etteikö siihen liity kaikkea kinkkistä, mutta toisaalta vanhemmat joutuu pohtimaan myös vaikka päihteitä tai seksiä, joista minusta molemmat on hankalampia kysymyksiä kuin pelaaminen. Toisaalta sieltä voi myös ottaa mallia, ottaa sellaista hyvää mallia. En ehdota, että pelaamista esimerkiksi jätetään kokonaan puhumatta niin kuin seksistä, enkä myöskään kannusta semmoisen nollatoleranssiin niin kuin päihteiden kohdalla. Mutta sieltä voidaan niin kuin pohtia sellaiset, että mitä siellä on tuttua, mistä voidaan keskustella. Mä itse monesti rinnastan vaikkapa pelikasvatusta ja seksuaalikasvatusta. Osittain sen takia, että se on vain raflaava esimerkki, mutta se on myös sellainen kuvaava esimerkki. Jos me ajatellaan, että seksuaalikasvatusta toteutettaisiin samalla tavalla kuin mitä pelikasvatusta usein tunnutaan toteutettavan, niin ajatushan on nopeasti meille aika absurdi. Se, että seksuaalikasvatus olisi sitä, että sanotaan, että kuinka monta kertaa viikossa, monta tuntia kerrallaan on sopiva määrä, minkälaista seksiä on soveliasta harrastaa. No, ikäraja on relevanttia miettiä sen myönnä. Mutta siis tavallaan se, että me otetaan se taas sellainen hyvin monimutkainen kokonaisuus ja pyritään tiivistämään se tällaisiin hyvin yksinkertaisiin ohjeisiin. Eihän me voida tehdä niin. Meidän täytyy puhua ihanteellisessa tilanteessa siellä seksuaalikasvatuksessa, meidän täytyy puhua tunteista, meidän pitää puhua läheisyydestä, meidän pitää puhua kehonkuvasta, median vaikutuksista ja paineista ja niin kuin tosi monesta muusta asiasta. Aivan saman asian voi viedä sinne pelien pariin. Me voidaan mennä eteenpäin siitä ruutuaikakeskustelusta, kuinka monta tuntia ja niin kuin minkä ikäisenä saa pelata minkä verran. Ne on ihan relevantteja kysymyksiä pohtia, mutta meidän täytyy mennä siitä myös pidemmälle. Meidän täytyy pohtia vähän enemmän sitä, että jotenkin siis kasvattaa. Kuten tässä luennon johdannossa tuli jo esille, että pelkästään se, että me asetetaan niitä rajoja, se ei ole kasvattamista. Se on vanhemman toimi kyllä, ja rajoittaminen voi olla osa sitä kasvatuksen kokonaisuutta, mutta vain se, että me vaikka estetään pääsy jonkun asian äärelle, niin ei tavallaan valmista käsittelemään sitä aihetta. On myöskin rohkaisen vanhempia muistamaan sen, kaikkia kasvattajia, että kuitenkin kasvatuksessa ne suuret linjat on paljon tärkeämpiä kuin ne yksityiskohdat. Jos nyt pelikasvatuksessa joskus tulee vähän joku huti tai jossain tilanteessa käyttäytyy niin kuin ei ihan optimaalisesti, niin joka tapauksessa se, että vaikkapa kotona säilyy semmoinen turvallinen luottamuksen ja läheisyyden ilmapiiri on aina todella paljon tärkeämpää kuin se, että tuliko nyt annettua pelata liikaa tai liian vähän jossain tilanteessa. No sitten loppujen lopuksi pitkän intron jälkeen luennon aiheeseen, pelikasvatukseen, pelisivistykseen. Näillä kahdella käsitteellä on hyvin selkeä suhde. Kasvatus on tässä siis aktiivista toimintaa ja sivistys on sitten se tavoite, mihin sillä kasvatuksella pyritään. Meillä täytyy millään olla kasvatuksella jonkinlainen juttu, mihin sillä tähdätään, muuten se on semmoista jotenkin pimeyteen huhuilua. Mutta toisaalta kasvatus on myös sitä. Meillä voi olla jonkinlaisia ihanteita, mutta viime kädessä kasvatus on aina semmoinen mysteeri. Ja sehän siitä tekee jotenkin vaikeaa ja jännittävää ja jotenkin traagistakin, että kasvattajan täytyy tehdä parhaansa valmistaakseen nuori ihminen johonkin tulevaisuuteen, josta kukaan ei tiedä, minkälainen se tulee olemaan. Ei voi muuta kuin yrittää tehdä parhaansa sen eteen.
Pelikasvatuksessa pyritään käsittelemään erilaisia pelaamisen kysymyksiä hyvin monipuolisesti, ottamaan huomioon niitä erilaisia näkökulmia, haastamaan omia käsityksiä, pohtimaan kriittisesti, olemaan utelias, niin edelleen. Rinnastuu mediakasvatukseen, seksuaalikasvatukseen, terveyskasvatukseen ja niin edelleen, eli tämmöinen kasvatuksen alalaji. Pyritään parempiin pelikulttuureihin, siihen, että meillä tapahtuisi tämmöistä laajempaa pelikulttuurista muutosta kestävämpään, avoimempaan, hyväksyvämpään ja niin edelleen pelikulttuuriin. Se, että meillä olisi tämmöistä konkreettisesti parempaa arkea, enemmän hyvinvointia pelaajilla ja heidän läheisillään, vähemmän kahnauksia ja niin edelleen. Ja sitten tietenkin myös pyritään tämmöiseen hyvään elämään, joka sitten ei olekaan aivan triviaali kysymys, mutta se on kuitenkin syytä pitää siellä taustalla. Tässä kohtaa, kun mä tätä väitöskirjaa olin tekemässä ja tajusin kirjoittavani jotain hyvästä elämästä, niin tajusin, että olin epäonnistunut siinä ruohonjuuriväikkärissä. Mä olen itse määritellyt pelisivistystä kolmena erilaisena asiana. Se on toisaalta tämmöinen prosessi. Se tapahtuu jatkuvasti, se on koko ajan käynnissä. Tällä hetkellä, tässä luennolla, pelisivistys elää ja muuttuu. Mitä ikinä meikäläinen täällä sanoo, oli se sitten fiksua tai tyhmää tai tylsää tai provosoivaa, niin se toivottavasti saa teidät pohtimaan sitä asiaa. Ei välttämättä kauhean pitkään tai kauhean kiinnostuneesti, mutta joka tapauksessa se vie pienen pykälän eteenpäin. Joka ikinen kerta, kun me saadaan jotain uutta tietoa, me joudutaan vähän haastamaan meidän uusia tai vanhoja käsityksiä, tai me joudutaan vain sovittamaan jotain uutta tietoa, tai me tuodaan se sinne osaksi sitä meidän omaa tietopoolia, mikä meillä on, niin silloin mä näkisin, että tällainen sivistys laajenee. Se on se prosessi, mikä siellä koko ajan pyörii. Pelisivistys ei koskaan ole valmis. Se on, ja ainakin sen soisi olevan semmoinen jatkuvasti elävä. Muuten se luutuu paikalleen, ja silloin meillä on tämmöistä vähän kuollutta tietoa. Pelisivistys on toisaalta myös osaamista, eli sitä, mitä meille kertyy tämän prosessin tuloksena. Meillä on sellainen tietovaranto, joka kasvaa pikkuhiljaa. Pelisivistys ei ole pelkästään semmoista knoppitiedon kerryttämistä. Se ei ole pelkästään sitä, että me tiedetään hirveä määrä erilaisia faktoja peleihin liittyen, vaan se on sitä, että me ymmärretään vaikkapa erilaisia näkökulmia peleihin liittyen. Se, että vaikkapa käyn vanhemmille tai lääkäreille puhumassa pelaamisesta, niin usein sen luennon jälkeen aika perusasioistakin saattaa sanoa, että hei, että enpä ollut koskaan ajatellut tuota aikaisemmin. Se on sitä osaamista. Se voi olla vaikka semmoinen ajatus, että pelaaminen on nuorille tärkeä asia. Jollekulle tämä voi olla uusi ajatus, ja se päätyy sinne pelisivistykselliseen osaamiseen, ja sieltä sitä toivottavasti sitten muokataan, ja jos tulee jotain uutta tietoa, niin sitä myöskin haastetaan ja sijoitellaan uudestaan. Ja sitten tietenkin hyvin tärkeänä on se pelisivistyksen ihanne. Ylipäänsä siinä taustalla on se ihanne siitä, että pelaaminen ja sen pelaamisen ymmärtäminen on arvokkaita asioita. Jos meillä ei ole tällaista ihannetta siellä, niin ei meidän kannata silloin vaivautua tähän koko hommaan. Miksi me hankittaisiin tietoa ja pohdittaisiin kriittisesti jotain asiaa, jota me ei pidetä millään tavalla tärkeänä. Toinen ihanne ulottuvuus on se, että me ei anneta tämän sivistyksen olla vain sitä semmoista kertyvää tietoa, joka pölyttyy hiljalleen siellä jossain mielen arkistoissa, vaan että se on jotain, millä me aktiivisesti pyritään parantamaan maailmaa, jolla me pyritään tekemään parempaa pelikulttuuria. Se, että me käytetään sitä meille kertynyttä osaamista ja tietoa siihen, että me tehdään sillä jotain hyvää. Tämähän on tietenkin jotenkin dramaattisen idealistinen ajatus, mutta meillä täytyy olla. Ei meillä voi olla kasvatusta ilman idealismia. Meidän täytyy pyrkiä parempaa maailmaa kohti, vaikka me ei tiedettäisi, mitä se tarkalleen on se parempi maailma. Pelikasvatuksen tarvetta on tässä sivunnutkin jo aikaisemmin, ja kuten olen maininnutkin, niin pelkkä tämä rajoittaminen ei riitä, vaikka rajoja saa toki asettaa. Mutta ennen kaikkea meidän pitää tarjota eri-ikäisille ihmisille, oli kyseessä sitten lapset, nuoret tai sitten vanhemmat, seniorit, niin pitää tarjota näitä valmiuksia, käsitellä niitä pelikulttuurien hankalia kysymyksiä, tarjota niitä taitoja, mitä tarvitaan, jotta siinä voi osallistua. Tässä oikeastaan tulee se, minkä takia se pelkkä rajoittaminen ei riitä.
jos me ajatellaan lasta tai nuorta, joka kohtaa vaikka niitä pelikulttuurin varjopuolia, niin kuin valitettavasti monesti tulee vastaan. Joku nimittelee pelissä tai ei pysty itse hallitsemaan riittävästi sitä pelaamistaan tai muuta. Jos ainoa eväs, minkä siihen on saanut, on vaan se raja, eikä mitään muuta, ei taitoja pohtia sitä, ei sitä ajatusta edes siitä, että vanhemman kanssa voisi pyöritellä näitä kysymyksiä tai jotenkin tukeutua vanhempiin näissä, niin silloin tämmöinen niin kuin kasvatus ei ole siltä osin onnistunut. Eli meidän pitää pyrkiä kasvatuksella tarjoamaan sellaisia taitoja ja osaamista, jolla lapset ja nuoret pystyy sitten, ja itse asiassa ihan kaikenikäiset pystyy sitten luovimaan sitä pelimaailmaa. Samalla tavalla myös vanhemmat ja ammattilaiset tarvitsee sitä itselleen sopivaa tietoutta, itselleen omaan tarpeisiinsa räätälöityä pelisivistystä. Se, että siirryttäisiin kasvatuksessa reaktiivisuudesta aktiivisuuteen, se, että pelaaminen ei olisi kasvatuksessa jotenkin aktiivisesti käsittelyssä vain siinä hetkessä, kun pitää äyskähtää, että hei, että vieläkö sä pelaat, ja nyt on ruokaa jo jäähtynyt. Tai että, niin kun, että siihen törmätään vain silloin, kun se on jotenkin akuutisti tapetilla, tai se, että oma lapsi nyt haaveilee ammattilaisuudesta, vaan se, että meillä olisi jonkinlainen aktiivinen ote siihen pelikasvatukseen, olisi jonkinlainen ajatus, edes sellainen löyhä ajatus siitä, vaikka että minkälainen pelaaja haluan, että minun lapseni on, tai minkälaisessa asemassa haluaisin, että pelaaminen on meillä kotona. Ei sen tarvitse olla mikään semmoinen pitkä lista tarkkaan määritelty, että mitä se pitää olla, mutta se, että sitä ajateltaisiin muutenkin kuin vain aina niin kuin reagoiden semmoiseen hetkittäin muuttuvaan tilanteeseen. Mihin taas pelisivistystä tarvitaan? Toivottavasti tässä kohtaa on tullut jo selväksi, minkä takia mä en kannata tällaisia sapluunaratkaisuja. Pelaaminen on hirveän monimutkaista. Jokainen perhe, jokainen pelaaja, jokainen ihminen on erilainen. Meidän on turha sanoa sellaisia, että tehkää kaikki tällä tavalla. Se, mikä toimii yhdessä perheessä tosi hyvin, voi olla toisessa perheessä aivan katastrofaalinen ratkaisu ja toisinpäin. Meidän pitää jotenkin hyväksyä se, että tätä pelaamista voi käsitellä varsin monella tavalla ja meillä on tämmöisiä monimutkaisia totuuksia. Kaikkea ei tarvitse palauttaa siihen, että se on hyvä tai huono tai se on hyvä tai paha, oikein väärin, vaan me voidaan nähdä ne semmoiset erilaiset harmaan sävyt ja jotenkin luovia siellä elämän sotkussa, miten parhaiten pystymme. Elämä on harvoin hyvin selkeää ja se kun me hyväksytään, niin se jotenkin auttaa ainakin omasta mielestäni käsittelemään monia asioita. Tähän liittyy paljon erilaisia ennakkokäsityksiä, positiivisia ja negatiivisia. Tämä on latautunut aihe, tämä on jännitteinen aihe. Se vaatii nimenomaan sitä, että meidän täytyy lähestyä sitä myös hienovaraisesti, avoimin mielin ja uteliaasti, pohtia erilaisia näkemyksiä, varsinkin niitä, minkä kanssa me ei olla itse samaa mieltä. Silloinhan se nimenomaan korostuu se, että on pohdittava, jos joku asia nostaa omat niskakarvat pystyyn, niin silloin pitäisi pystyä ottamaan se oma henkinen askel eteenpäin ja olla sille, että okei, no nyt minä ainakin mietin tätä 5 minuuttia ennen kuin tyrmään sen. Se, että ollaan valmiita menemään sen niin kuin välittömän jotenkin intuitiivisen reaktion yli. Ja se, että pelikasvatus tarvitsee jonkinlaisen johtoajatuksen. Johonkin sen on hyvä nojata, vaikka se olisi sitten se, että minä haluan kasvatuksellani pyrkiä siihen, että pelikulttuurit ajan mittaan paranevat. Se on varsin kelpo johtoajatus. Loppua kohti mennään. Itse korostan myös paljon sitä, että on hyvä nostaa nuoret tässä kasvatuksessa keskiöön. Tärkeää esimerkiksi huomata se, että pelaaminen ei ole jotain, mikä tapahtuu nuorille. Tämä on monesti semmoinen ehkä myös vaikkapa päihteistä puhuttaessa varsin tyypillinen tapa puhua, missä nuoret on ja lapset varsinkin tämmöinen jotenkin tyhjä taulu, jonka sitten mikä ikinä vaikkapa pelit tai muu media kirjoittaa haluamakseen. Mutta tämä tietenkin vie kaikenlaisen semmoisen toimijuuden lapsilta ja nuorilta. Sen sijaan, että me pysähdyttäisiin kysymään, että hei, minkä takia sä oot niin innostunut tuosta pelistä, me suoraan esimerkiksi kuitataan se vaan niin, että hän pelaa sitä koko ajan, koska se peli on niin koukuttava ja se on suunniteltu niin koukuttavaksi ja meidän lapsemme on tässä nyt vain markkinavoimien uhri. Tämä saattaa hyvinkin olla osa sitä totuutta, tai siis nimenomaan tässä tuli puhetta siitä pelisuunnittelun etiikasta esimerkiksi, mutta samaan aikaan meidän pitäisi myös muistaa se, että jostain syystä se lapsi on sitä peliä päättänyt pelata ja se, että me vaan nähdään se lapsi semmoisena passiivisena zombina, joka tekee kaiken, mitä markkinavoimat hänelle niin kuin ehdottavat, niin se on aika paljon myös semmoista lapsen ja nuoren aliarviointia. Se on
silloin me ei nähdä häntä enää varsinaisesti sellaisena ihmisenä, joka tekee omia päätöksiään. Nuorten ääni kuuluu keskustelussa edelleen varsin rajallisesti. Tätä on ruvettu korjaamaan, musta mikä on ollut hirveän ilahduttavaa, mutta se, että yleensä pelaamista kuitenkin vaikkapa mediassa puhuu erilaiset asiantuntijat, joista nyt ehkä meikäläinen 40-vuotiaana on siellä vielä sitä nuorempaa päätä. Ja itsehän siis nuorisolaki on hyvin niin kuin lempeä. Nuorisolaki katsoo vielä 29-vuotiaan nuoreksi, mutta sekin on jo jäänyt taakse. Että en voi enää niin kuin suurin surminkaan sanoa edustavani jonkinlaista nuorta pelaajaa keskustelussa. Ja sitten tämmöinen tärkeä pointti myös siitä, että nyt kun me näitä kasvatusvalintoja tehdään, niin kyse on nuoren nykyhetkestä. Se on siitä, miten he elävät elämäänsä tällä hetkellä, tämän päivän maailmassa, minkälaiseen tulevaisuuteen he on menossa. Ja tämä on tietenkin kasvatuksessa raastavaa. Jokainen vanhempi varmasti haluaa välittää eteenpäin ne itselleen tärkeät ja ne oman lapsuutensa tärkeät kokemukset, mutta samaan aikaan pitää myös hyväksyä se, että vaikkapa vanhemman oma kokemus 80-luvulta se on eri maailmasta kuin hänen lapsensa kokemus 2020-luvulta. Ja silloin pitää tavallaan muistaa se, että kenen elämästä tässä kasvatuksessa on kyse. No sitten päätetään suuriin kysymyksiin. En aio vastata näihin, voin sanoa jo sen, mutta se, että vaikka me ajateltaisiin pintapuolisesti, että me käydään keskustelua peleistä, käydään keskustelua kasvatuksesta, pelikasvatuksesta ja näin, niin hyvin vääjäämättä päädytään isojen kysymysten äärelle. Tätä en laisinkaan osannut arvata silloin, kun rupesin sitä väikkäriä tekemään, mutta sitten jossain vaiheessa tajusin, että enhän mä voi sanoa kasvatuksesta mitään miettimättä sitä, että mihin kasvatuksella pitäisi pyrkiä ja minkälaisia lapsia pitäisi kasvattaa. Ja sitten sitä yhtäkkiä tajuaakin, että silloin ollaankin sellaisten kysymysten ääressä, kuin mikä elämässä on tärkeää, mitä ihmisten pitäisi elämällään tehdä, mitä on hyvä elämä. Ja sitten ollaan jo aika tämmöistä, niin kuin sanotaanko länsimaisen filosofian ydinkysymysten äärellä. En tosiaan niihin tänään vastaa seuraavalla luennolla sitten, mutta se, että on musta hyvä tiedostaa, että vaikka me puhutaan peleistä ja pelaamisesta, niin siellä taustalla kulkee tämmöiset niin kuin isot juonteet. Mä ajattelisin näin, että se on myös yksi niistä asioista, minkä takia se pelikeskustelu muuttuu joskus, tai mistä se saa myös lisää semmoisia jännitteitä. Vaikka meistä aina tiedostettaisiin, niin me keskustellaan samalla, kun me puhutaan pelaamisesta, niin me puhutaan monesti hyvin paljon isommista asioista. Me puhutaan siitä, että mikä on vanhemman ja mikä on lapsen käsitys maailmasta. Kumman käsityksen mukaan pitäisi mennä kohti tulevaisuutta. Jos me pohditaan sitä, että saako 20 nuori jäädä kotiin pelaamaan ja olla menemättä töihin, jos hän haluaa tehdä näin. Jos hän sanoo, että no, miksi hän käyttäisi elämänsä tällaiseen, että hän tekee jotain työtä, mikä ei häntä motivoi ja josta hän tulee väsyneeksi ja surulliseksi, kun hän voisi jotenkin nauttia elämästään. Eikö tämän pitänyt olla se utopia, että meillä on jonain päivänä koneet, jotka tekee kaikki työt, jotta ihmiset voivat keskittyä niin kuin kulttuuriin ja taiteeseen ja nautintoon. Niin aika äkkiä tässä joudutaan sitten sarvia kalistelemaan. Mutta tämä on ehkä semmoinen loppuajatus, minkä mä tähän haluan jättää. Eli kun me pyöritellään näinkin jotenkin triviaalia, mutta hyvin arkista asiaa kuin nuorten pelaaminen, niin me pyöritellään samaan aikaan ihan valtavia kysymyksiä. Ja kun me pyöritellään valtavia kysymyksiä, niin silloin ei ole mikään ihme, että me ei löydetä niihin myöskään aina helppoja vastauksia. Vielä viimeisenä puffina. Kaikenlaista tällaista hyvää materiaalia löytyy netistä. Tässä on läpinäkyvyyden nimessä on itse ollut näitä kaikkia kirjoittamassa, mutta mikäli tämä kiinnostaa tämä aihepiiri, niin kaikki nämä on ilmaiseksi netistä ladattavissa. On Nuoret pelissä, jossa puhutaan nuorten digitaalista pelaamista, rahapelaamista. Tässä keskellä allekirjoittaneen väitöskirja, jonka olen pyrkinyt kirjoittamaan jotenkin hyvin helposti lähestyttäväksi. Ja sitten on pelikasvattajan käsikirja, jossa on erilaisten ammattilaisten näkemyksiä erilaisiin pelikulttuurikysymyksiin ja hyvin tämmöinen tavallaan kaikille suunnattu näppärä opaskirja. Kiitos paljon.
Kiitoksia. Meillä on muutama minuutti tässä, 1 minuutti aikaa. Onko jollakulla täällä äkkiä joku kysymys? Ei ole. Sitten mä esitän itse tähän pienen kommentin. Läänin viihdyttäjänä. Vitsin kerron. Se oli siinä. Mä oikeastaan niin kuin, jotenkin tämä niin kuin tavallaan eskapismi, eli niin kuin tavallaan se, että hetkeksi päästään pois tästä todellisuudesta. Meillä on aika synkkiä aikoja, eletään tässä ja tunnistan sen, että välillä pitää hypätä jonnekin muualle ja nollata päätä, jotta jaksaa taas mennä eteenpäin. Ja sitten taas toisaalta se, että pelit nykyään alkaa enemmän ja enemmän niin kuin käsittelemään tavallaan oikean maailman aiheita, niin tämä on niin kuin ihan suoraan semmoinen niin kuin luettavissa Teemu Mäen Taiteen tehtävät -kirjassa, jossa hän niin kuin sanoo, että taide voi joko katsoa kohti todellisuutta tai todellisuudesta poispäin. Ja niin kuin, tietenkin pelitaiteen läänintaiteilijana tämä niin kuin taidekysymys tässä mulla niin kuin pyörii aika paljon esillä. Minusta tämä on hirveän tärkeä juttu, että pelit kommentoi maailmaa, ne kertoo meille jotain siitä, ketä me ollaan ihmisinä ja niin edelleen. Ei kaikki pelit, mutta niin kuin enemmän ja enemmän näyttää siltä, että tehdään pelejä, jotka tekee tätä työtä. Haluaisitko kommentoida tätä? No joo, iso kysymys kommentoitavaksi. Mä ehkä mainitsen tässä nyt tämmöisen yhden oman pelikokemukseni hyvin hiljattain, mikä ehkä aiheutti sitten tällaista pohdintaa. Törmäsin tässä ihan pari päivää sitten tämmöiseen ilmaispeliin netissä, joka on varsin ajankohtainen. Sen nimi on Farmers Stealing Tanks. Ja se on siis peli, joka on tehty siis tällä hetkellä käynnissä olevasta Ukrainan sodasta. Hyvin tämmöinen graafinen, kevyt, humoristinen peli, jossa ajellaan traktorilla eteen niin kuin ympäriinsä ja kaapataan venäläisiä tankkeja, joista on loppunut bensa. Pelasin sitä oman aikana, se on hyvin semmoinen jotenkin niin kuin viihdyttävä ja nimenomaan kevyt peli. Ja totta kai sen jälkeen jäin myös sitten miettimään sitä, että oliko tätä niin kuin soveliasta pelata. Oliko tälle niin kuin soveliasta nauraa, onko liian varhaista tehdä peli niin kuin tästä aiheesta. Ja sitten toisaalta pohdin myös sitä, että toisaalta, että jos me niin kuin menetetään kykymme käsitellä tällaisia asioita myös huumorin kautta. Jos me niin kuin vajotaan vaan siihen, että meidän ainoa jotenkin tapa lähestyä asioita on semmoinen niin kuin pessimistinen, synkkä realismi, niin sekään ei tunnu hyvältä. Mä en ole vieläkään päässyt siihen minkäänlaiseen lopputulokseen siitä, että oliko tämä niin kuin, miten tähän peliin pitäisi suhtautua, mutta se on hyvin viihdyttävä ja se on hyvin hauska. Ja se toisaalta myös sai ehkä sitten ajattelemaan omalta kantiltaan vaikkapa näitä, että miten niin kuin näinkin traagisessa tilanteessa tapahtuu näin absurdeja asioita, joista tämä peli esimerkiksi ammentaa, ja toisaalta miten me ihmisinä kuitenkin pystytään löytämään tällaisia näkökulmia näinkin jotenkin kamalan tematiikan keskellä. Se on tosi hauska peli, suosittelen kaikkia kokeilemaan, ja minusta hieno esimerkki siitä, kuinka pelit pystyy aika ajankohtaisinkin aiheisiin nykyään niin kuin ottamaan kantaa tai nostaa niitä esille. Kiitos sinulle, kiitos yleisölle. Seuraava luentokerta oli muistaakseni 13.4. ja sitten sen ohjelmaa löytyy muun muassa Poikilomuseoiden sivulta ja Pelitaiteen pääkaupungin sivulta, että ei muuta kuin internettiin tutkimaan tulevaisuutta ja siihen osallistumaan, kun sen aika koittaa. Se oli se vitsi. Kiitos, näkemiin.